Nyt olisi aika taas kurkata, että miten meidän munat jaksaa. Munat on ollut tätä videota kuvatessa 13 päivää koneessa ja niiden kuoriutumisen laskettuun aikaa on tasan viikko eli ensi viikon lauantaina. Tässä vaiheessa läpivalaistujen munien pitäisi näyttää aika täydeltä, niin se pitäisi olla tuolla tylpässä päässä ilmatasku ja siellä pitäisi olla liikettä. Ja tässä heti ensimmäinen muna on juuri sellainen kuin pitääkin. En tiedä näkyykö se liike ihan kameralle. Mutta näissä parissa seuraavassa munassa näkyy jopa ihan selkeä tipun jalka siellä liikkumassa. Siellä ne jumppailee menemään. Näistä valkoisista munista oli vähän helpompi nähdä se mitä pitikin, mutta noi Faverollen munat, missä on peikekuori, oli vähän vaikeampia, kun se kuori on tosiaan tummemman värinen. Niitä joutui aika paljon zoomailla ja katsella, että näkyykö siellä liikettä vai ei. Mutta lopulta kyllä näkyi, kun vähän odotteli ja tarkkaa katteli. Sellaisen hauskan jutun mä tässä läpivalasteesta jo huomannut, että näiden tipujen luonneerot näkyy jo aika hyvin tässä vaiheessa. Appenzellerkanat on aika semmosia vilkkaita ja touhukkaita. Sanotaan, että ne on semmosia kanamaailman ADHD:itä. Ja niiden noi pienet tipun alut tuolla liikkuu paljon enemmän kuin sitten taas Faverolleen, jotka on aikuisen aika semmosia rauhallisia ja lempeitä. Sitten tulikin vastaan tämmönen muna, missä oli toi alkio paljon pienempi kuin muissa. Ja se ei liikkunut ollenkaan. Ja tää muna näytti aika tyhjältä, eli se oli mennyt kesken ikävä kyllä. Mutta kaikki muut 25 munaa näytti just siltä, miltä pitääkin tässä vaiheessa. Ensi viikon keskiviikkona, eli 1. huhtikuuta, onkin sitten semmoinen päivä, että munat taas nopeasti läpivalaistaan ja sitten tämän hautamakoneen asetuksia muutetaan, että ne olisi sitten suotuisia just kuoriutuville tipuille. Tipujen pitäisi noin silloin lauantaina kuoriutua, mutta joskus ne voi tulla vähän aiemmin tai myöhemmin. Mutta pääsiäisen aikana kuitenkin meillä pitäisi olla kasa pieniä terveitä tipuja. Mutta me palaillaan asiaan taas sitten keskiviikkona.